ensimmäisen Beamankin videon, niin siinä ei oikein kuulunut mitään. No niin, tänään me ollaan täällä toimistolla, niin äsken meidän olisi pitänyt saada tuo yksi juttu kameralle, ja mun serkku, kun mä hävisin tässä Finger Dashissa tosi pitkällä, tai niin pitkälle kun mä oon päässyt, niin sillä oli Lemonade Primea se suussa, ja sitten kun mä sanoin pahoja sanoja vähän, ja sitten huusin, se oli tosi naurattavaa, ja sitten minä kuolin vähän niin kuin, ja sitten mun serkkukin oli vaan sylkäs sen Lemonade Prime ulos sen suusta. Niin se olisi pitänyt saada kameralle. Niin joo. Ja tää video saattoi olla tässä näin. Heippa!